Saulilla on asiaa. Hyvät ystävät, lähdetäänpäs nyt äänestämään. Tämän noin 1,5 kuukauden aikana kampanjan kuluessa luulisin tavanneeni runsaassa 100 tilaisuudessa varmasti 20 000 ihmistä niin Uudellamaalla kuin muuallakin Suomessa. Monennäköisiä asioita siinä on läpi käyty, mutta päällimmäiseksi jää sellainen mielikuva, että tässä on tulevaisuuden toivoa, positiivista suhtautumista siihen, mikä edessä on. Siitä minä tykkään ja sellaista henkeä minä menisin eduskuntaan ajamaan. Joten, eikö lähdetä siis äänestämään?